Kevyt määrä nestettä. Jep. Ota vähän pienellä lämmitystä. Tuohon golfiakki on saatana mukava tyyppi. Joo. Mene vaan. Joo. Hämeenlinnassa vähän tulvi. Ei varmaan, siis mä en ikinä oo tullut tämän vertaa vettä. Ei ikinä. En mä oo ainakaan ikinä nähnyt, että ois ollut näin paljon. Ei niinku se tästä ylös sit. Ui saatana. Jumalauta mikä määrä vettä. Mä meinaan tulvii vähän aikaa. Siis vittu mä en oo ikinä nähnyt, Siis täällä kuin veisille menis. Siis täällä on vettä. Sutiiko? Sutii, vitusti. Kevyt määrä Aha. Se jäi siihen tää alta. Mahutaanko me täältä puolta läpi? Mahutaanko? Audi. Hyi saatana, toi kaivon kansi on tullut ylös. Vittu tuolta oikeesti tulee sitä nestettä. Ihme, ettei alettu kellumaan. Mitä se on säröä? Niin ois. Toi oli ehkä vähän iso lätäkkö. Ehkä vähän. Tää auto uppos. Niin. Se olisi ollut siistiä nähdä, niin kun joku ajaa siitä, niin katsoo kuinka oikeesti syvälle se menee. Käydään uikilla nyt. Joo. Vittu, se tulee kuuma. Tuota. Niin ei huudu. Se on nyt siellä. Ei vaan 2 mitään. Vieläkin salama. Vittu kun ois vähän enemmän madallettua auto. Jep. Se tulee meinaan tuolta ovista sitten. Ei ehkä oo järkevää varalta. Tai no, niin no todennäköisyys, että näitä tulee vuodessa on Aika pieni. siistin näköistä, kun siis oikeesti se kansi nousi sen veden voimasta. Kato kun ne tulee tuolta ylhäältä jostain Niin. valuu kaikki alas niin. Tää meinas sammuu siihen. Ei oikein jaksanut mennä eteenpäin. Niin vedessä. Niin. Se ois ollut niin perseestä. Autolle blups! Kato, siellä menee Audi. Tiedätkö mitä me tehdään? Meidän vasen puoli ehkä. Oikea puoli on meinaa... Kato! Avaa ikkunaa. Ei vittu. Kiva leikki. Kauheeta pillurallia. Tää nyt pakko vittu kokeilla. En oo ikinä enää ajanut vedessä auto. En minäkään oo. Jotkut pakittaa pois sieltä. Vittu mennään sitä uudestaan nyt. Avaa ikkuna ja kuvaa. Älkää nyt neikö. Ihan jees. Pääsee. Uhys! Kato mikä määrä tota vettä on. Se on ku uimassa ois!
syvälle toi uppo. Ui saatana, kato sitä. Vittu se menee ihan vittu. Siihen jäi Audi. Niin jäi. Siihen jäi Clio! No niin, sellainen. Tuosta huomaa, että jos on uusi auto, niin ne ei tykkää elektroniikkaa autoilla. Hyi vittu! Ei mitään. Käydään Uikilla kattoo paljon siellä on. Jumalauta linja-auto. Tän mä haluun nähdä. Ei vittu, meillä on vihreät. Odotan, ei oo ketään takana, niin voidaan katsoa. No se nyt ei kauheesti joppua. Mennään nytkään. Tää on hei helvetti siistiä. Ui saatana. Se kuvaa. Se kuvaa. Ota vauhtia. Se sai meinaa hyvän kuvan susta. Se olisi hienoa, kun sä olisit lehdessä nyt. Audi lehdessä. Kato, siinä on jäänyt. Eikö se savuaa vaan? Höyryä. Saatanasti tätä. Nyt sitä rupee tulee lisää. Se just oli niinku lähtöössä pois. No. Älä nouse autosta ja ajat uudestaan. Stoppaa tähän, mä kävelen tuohon. Aja eteenpäin!